Mun tapa pelata on speed golf. Siinä yhdistyy juokseminen ja siinä yhdistyy golfin pelaaminen. Fysiikka ja taito niin kuin ampumahiihdossa. Pelataan yleensä aina aamuisin, koska silloin meille on enemmän tilaa, koska kierros kestää vain alle tunnin. Speed golf on ollut Suomessa noin 6 vuotta tällä hetkellä. Meillä on alueellisia sarjoja ja sen lisäksi meillä on toki SM-kilpailut, jotka tänä vuonna pelataan Vierumäellä heti SM-printin jälkeen. Speed golf on mukana Lahden SM-viikoilla, jossa on kaiken kaikkiaan 24 lajia. Speed golf pelataan 4. päivä elokuuta. Tervetuloa Lahteen tutustumaan ja katsomaan speed golfia.